No niin, terve, se on Amppu Rulaa ja tänään alkaa miitti. Venäilen tässä Sinijäseminia. Lähdetään Tampereelle. Siellä jo mama myy on. Puhelimessa otin sen tuosta kyytiä, on naapurityttöjä ja nyt venäilen tässä Sinijä. Ja katsotaas. No niin, jes. Me ollaan nyt päästy tänne Linnatuulin Teboilille. Tai mikä tää on nyt K-kauppa. Puolesvälis matkaa kohta. Ja katsotaan, vähän jengi käy hoitamassa safkahommia ja tällä lailla mäkin käy varmaan juomassa kahvia. Katsotaan, syöis jotain kanssa nopeasti. Huhhuh! Tästä tulee kiva päivä, tästä tulee kiva päivä. Tultiin heti juttuun. Eetu on kyydissä ja Anssi ja Veronika ja kaikki hyvin. Sä oot nyt vähän keskellä kaistoja aamussa. Joo, mä tiedän. No mitä? Ei, no okei, okay. Ei ollut niin paljon. Ei ollut niin paljon. Tuli siellä kuitenkin. Niin kuin... Huhhuh, siellä oli vähän torilla porukkaa. Ai joo. Toi bussi kaista. Seuraavasta oikein. Random. Yes. Yes, nyt ollaan mestoilla. Mitäs fiilikset? Mitäs meni matka? No, vähän kuin höyrykattila se auto oli, mutta muuten ihan jees. Kuumotti. Kuumotti. Älä keräämään nimmareita nyt. Näitä vlogailta itekin. Mä oon aika tyytyväinen tohon mun oman nimeni. Se on itse asiassa todella hyvä. Jotenkin sä. Kyllä sen tunnistaa. Aika bisnesmies. Sillä lähti nyt pari tyttöä käymään vessassa. Odotetaan niitä, ettei mennä enää yhdessä, kun pidetään tää meidän ydinryhmä nyt kasassa. Joo. Sellaista. Kyllä. Torilla on porukkaa, niin kuin näkyy. Että. Ankalta. Kohta sinne jollain ilmellä pitää sittenkin ujuttaa. Tää meidän pieni ressukkalauma. Yes. Tässä on Emilias vlog ja mä kato keräälle näitä nimmareita. Me käydään läpi nämä kaikki nimmarit sit jossain vaiheessa videolla myöhemmin. Mitäs kuuluu? Mikä sun fiilis? Hyvä. Emilias vlog, jos sä nyt tunnet. Mistä muuten sä tulit tänne? Eikö se ole Tampereella? Joo. Joo. Niin mä käsin tulla. Se on sun kavereita. Täällä on mun kavereita. Yes. Eiköhän me jatketa. Kato. Tää on kyllä semmonen, mihin meidän pitää nyt mennä. Siis se on keskenään. No kun yritetään. No mennään. Kato, kyllä ne tulee perässä. No niin. Jes, tässä on ollut hirveä härdeli. Nyt saatiin hengähtää. Kattokaas, kuka meillä on videolla. Fooli. Ja nyt Fooli saa vetää nimmari sinne. Nyt katsotaan, millainen on Foolin nimmari. Ai, kato, ketkä sieltä muut. Terve. Kiitoksia. Jes. Hei, Kristina, vedä säkin kanssa tuonne nimmari. Täällä on ihan hirveästi, koska nyt on vähän ehkä rauhoittunut tää meno. Mut en tiedä. Siis me ollaan just naurettu sitä, että me suunniteltiin niin paljon kaikkea hauskaa, miten me tullaan yhteismarssilla tänne paikalle. Kaikki meni ihan niinku eri lailla. Tää se raksis sit joku haus. Niin, yes. Nyt on diippi, nyt on diippi. Tuolla on niin törkeä jengi. Eetu on ihan pulassa tuolla kaikkien kanssa. Ja mä toin Eetun fanikrääsää tänne autoon turvaa. Mä olin kot menee jeesaa Eetu, mutta sitten tässä oli yksi asia, mikä mun piti hoitaa. Joo. Eikä kerro sit sun, mikä teillä oli se verkkolehti vai mikä se oli? Joo, elikkä meillä on nuortenkoski.fi nettisivulle menee haastattelu ja näistä, täällä on 14 tubettajaa. Ja niin kun, täällä on sitten erilaisia kysymyksiä. Sitten, elikkä se on siis Valkeakosken nuorisotoimen järjestämä sivu. Ja me voidaan me nuori tehdä sinne sitten kaikkea tommosia haastatteluja semmosia justiin. Yes. Ja nyt mua haastatellaan, me voitte tulla tänne autoon turvaan, koska on aina tuulinen paikka ja tänne, no onneksi vielä ei kaikki tajua. Sikattää nyt vähän tonne noin. Toi paikka on Eetu ja mun pitää mennä kohta pelastaa se sieltä. Mutta nyt aletaan otetaan tää haastattelu. Yes. Huhhuh! Tää oli ihan hirveet säätö, eiks oo? Oli! Nyt tää alkaa vähän rauhoittu, kello on nyt niinku 4:30. Se viideksi tää oli niinku luvattu tää juttu. Mitäs mennä moikkaa mentaalisavuketta? Mutta milläs meet? Kattokaa minkä velainen lauma mentaalisavuketta seuraa. Se on se niinku suosion salaisuus. Tai niinku seuraus ja syy. Nivaplahilla ei ole näitä ongelmia. Eikä vielä puhiksellakaan. Eikä, no mä oon nyt saanut olla vähän aikaa rauhassa. Ja sillä lailla. Kiitos, että olette tullut, ei tällä lailla puhuta, mutta oikeesti pitää joskus järjestää joku vähän sillä lailla, vähän niinku, että nähtäis me vlogaajat, eikä tehdä tällaista niin, suurta numeroa. Niin, lissiluna tulin. Ei tehdä suurta numeroa. Toisaalta tämmönen suuri numero on tosi hyvä juttu. Ei siinä mitään. Onneksi YouTube! Jee! Yeah!
pääse. Se on mikä ampu. Se on nyt ampu rulaa ja tota, tässä on trollikanava iski. Miten mä pääsin itse niinku juttelemaan ton mentaalisavukkeen kanssa? En millään. Saamme sinne vaan jonottamaan tavikselle. Voidaan hakea sitä. Mä hain sen vähän aikaa sitten sieltä asti. Se on ampurula ja nyt on pulaajan tota, ruuat ja nyt tehdään sit jotain pulaajan ruuat. Se on toi ampiaari, mikä tässä pöydällä. Katsotaan vähän tätä meininkiä. Mennään hakemaan Trekikseltä kommenttia. Tere. Mikäs Trekis? Mä en tajunnutkaan, että sä oot noin pitkä. Mä sun kerran nähnyt, mutta mä tajunnut, että noin pitkä. Joo, katso, nää on itse. Kattokaa nyt! Pekka ja Pätkä! Mut kato, mulla on vielä nää itsetuntokengät, joilla sä varmasti tulee lisempi. Se lisää, aivan kun sä muuten käynyt taas. Ennakoin tulevat tilat, että löytää joku. Jes. Niin. Nyt tässä katsoo tää. Sikatkaa nyt tätä fanittamista. Lapsuuden tuttu. Mentaalisavukin moro! Eikä! Oppu! Nyt nyrkki! Nyt nyrkki. Mä oon metskaa sua. Sitten! Mitä kuuluu? Nyt vittu johonkin yhteiskuvaan ihan saatana nopeasti. Ennen kuin tää tilanne menee ohi. Ennen kuin tää ohi. Mennään, nyt täytyy ottaa video itse asiassa. Moi, sekin tulee. Missä Veikko on? Sano jotain YouTubella. No niin, moro, se on ampurulaa, terve. Ja vihdoinkin me näin sut. Vitun sairasta siis. Täällä on ihan kaikki. Täällä on törkeen siisti. Siellä on Moonakin oli jossain. Tässä minä olen. Siellä. Ei vittu, Jenni. Ei laita tota, mä oon tässä. Kaikilta nimmarit tuolla. Mitä vittu? Sulle nimmarit. Niin mä oon kertonut kaikki. Et sä voi niinku pyytää nimmaria, kun katsin sen vlogaa. Ja. Mä oon pitänyt kaikilta tonne. Siellä on Mr. Tuomotkin muun muassa. Siinä. Mennä tota, mennä tonne noin, niin se pysyy siellä. Siellä pitäisi olla tyhjää. Ottakaa hetki. Antti. Joo. Niin, lähtiks Aami? Mä en oo nähny, vaikea sanoa. Siis mitä vittuu, mä tulin tänne tyyliin Aami takia, sit mä en oo nähny. Sanot muuta. Ja toinen kysymys, missä Veikko on? Ootko sä nähny sitä? En oo nähny. En oo nyt vähän aikaa. En oo muuten nähny. Missä se muuten on? Se tuli meidän kyydille. Missä on, jos joku on nähnyt Veronikaa, kertokoo. Tai kommentteihin, näittekö te Veronikaa? Onko se ollut tilanne päällä? Me ollaan kaikkien ihmisten keskellä. Nyt tää lähtee lapasesta. Palataan asiaan kohta. Ei vittu taas aikaa. Näytä kun sun kädet tärisee. Meneekö sun niinku kauan? Pidä. Joo, mennään tonne. Joo, nyt pitää jatkaa. Siikatkaas näitä tyttöjä, ne toi mulle ensimmäiset fanipostit nyt. No oikeestaan tuolla yksi jätkä toi kyllä karkkiin, mut nää nyt niinku, nää toi oikeesti nyt niinku niin. Ja nää on kuule koko päivän olleet mun perässä ja halailleet mua. Kelatkaa vähän. Yes. Väki vähenee, pidot paranee. Täällä on nyt porukkaa. Nyt mä oon jo päässyt juttelemaan Soikun kanssa, niin kuin näiden mentaalisavunkin kanssa. Täällä on ihan mieletöntä. Mä dikkaan teistä kaikista. Laitetaan ovet lukkoon vielä varmuuden vuoksi tuplaten. Ollu aivan mieletön miitti. Katsotaan saadaanko mä ketään random haastattelu. Nyt on random haastattelu paikka. Näistä mä tunnetaan. Moi. Mikäs sun nimi on? Alma. Mitä sulle kuuluu? Onks ollut kiva miitti? Joo. Ketä sä tulit tapaa tänne? Vähän kaikkia. Ketä kaikkea sä oot tavannut? No Soikun ja Justimus Filmsin. Onks ne täällä? Mä en oo nää. Joo. Mitäs teille? Mikäs teidän nimet on? Helmi, Selina. Selina. Onks ollut kivaa? Ketä te kaikki olette tullut tapaamaan ja ketä te tapasitte? Saitteko te nimmareita? Joo. Kivaa. Katsotaan sitten jotain muuta me löydetään täältä. Kato, moro, mitä jäbää? Mikäs sun artistinimi nyt oli? Mr. Rapunzel. Niin olikin. Joo. Onks ollu onnistunut miitti? On ihan. Joo, mistä ootte? Ootte käynyt? No. Hienoa. Hienoa, että... Yes. Moi vaan, moi. Mikäs sä olitkaan? Kerroks mulle mun tilaille, jos ei ole. Voi vaikka mä teen videoit nettiin, niin kuin myös hän. Hän. Tää muuten tekee järkyttävän surströmiin. Joo. Se oli oikeesti aika karmaa. Ihan... Mä laatin siinä. Helvetti. Monta kirosanaa siitä tuli? Mene katsomaan itse. Mene katsomaan, mä linkitän niin. Se jos mä muistan. En mä muista kuitenkaan. Mene katsomaan, mistä tuu meidän Surströmiin. Unohda mun linkitykset. Noniin, mitäs tytöt, onks teillä ollut kivaa? On.
Yes. Ketä kaikki te tulitte tapaamaan tän? Ranttista ja tultiin Sami ja Esua. Aa, muakin. Wow. Ei enää ikinä preipaista. 9 jälkeen. Tuli katsoa vähän kaikki. Oliks, niin, kaikki. Oliks kiva olla täällä? Oli. Joo. Joo. Tuutteko te seuraava, joka järjestetään X-paikassa? Joo. Ootte sitten Tampereella? Ei. Mistä te ootte? Vantaalta. Helsinki kyllä saa seuraava oma. Mun mielestä tää niinku... Nyt pitää vetää kyllä kotiin päin, vai mitä? Vai mitä Ellen blogi? Sano sinä, jos katsot tämän joskus. Yes. Mennään siikaamaan muuta. Sori, mä jatkan taas tätä mun random häröilyäni. Random häröilyä. Katsotaan, mikä meininki täällä on. Nyt vapautu metsän vähän kuvaa. Jou! Hyvä meininki. Mikäs meininki sulla on ollut tän jälkeen? Onko sua tunnistettu täällä? Kiva. Miltä sä on tuntunut? Aika hämmentävä. Eikö oo? Kauhea semmonen... Nää ihmiset oikeesti kattoo näistä. Mulla on ollut kaksi nimikirjoitusta. Minulla on nälkä. Minun vatsani kurnii. Mullakin. Hänen vatsansa kurnii. Mutta nyt tässä on tää Gerkko, joka on ihan Nibablahin kaksoisolento. Vähän niinku... Tämmönen niinku rockin versio. Oot vähän samaa mieltä. Joo. Vähän sama luonteinenkin. Yes. Ootte sitten muuten sukulaisia? Ei. Se on sama sukunimi. Mä oon yrittänyt katsoa, että onko meillä yhteisiä kavereita. Joo. Tuli vaan mieleen tässä näin ihan by the way. Kuulemma groupiväki on baarissa. Joo, ne on siellä raksia vastapäänä. Okei. Okay. Ampuu. No niin, kyläsäke seuraavaa. Nyt tämmönen nopea fiilis, millainen fiilis? Hyvä fiilis, ihana fiilis, palelee, nälkä. Ei oo hyvä. On hyvä. Meidän mennään läpi muuten teille. Ja niin, nyt tuli se cross-vlogging, tätä on odotettu. No niin. Mitä hei? Me ei olla kerätty juttelemaan. Mä oon käynyt tuossa aina vähän kattoa, että milloin kerkee. Milloin kerkee? Nyt kerkee. Meidän pitää kohtaamaan lähteä. Niin, mä ajattelin, että vois alkaa siirtyä. Me lähdet siirtymään raksiin. Katsotaan, ketä muita meillä on paikalla. Moi! Me muuten tulee tekemään tämän kanssa jossain vaiheessa tatuointivlogi yhdessä. Se nakuttaa muun jonkun kuvan. Mä otan kans, nyt kun sä oot paikalla. Joo. Saat se meidän julkaisu. Nyt on diipit sormet! Nyt on diipit! Tsiikatkaa nyt tätä miestä. Ja noi on siis tatuoitu. Niinku oikeesti. Mennäänkö se oikeesti vetää kokonaan niinku tuon itse mustaksi? 100% joo, kyllä. Kuulitteks te? Niin tätäks sä tatuoit silloin livenä niinku? Joo. Uhu. Mä aion laittaa niinku mun kannolle nyt ja Tainit chatissa, kun se rupee duunaa tätä. Siis nyt mä niinku tajusin. Mä en oikeestaan niinku sillä lailla hiffannut, mistä on ollut kyse. Joo. Wow. Se on aika moista. Älä vittu. Nyt. Joku, amppu, tee säkin ton. En tee. Jossain menee raja. Enkä syö omaa paskaa, niin kuin on sanottu. Melkein mitä siitä väliltä voi kyllä kokeilla ja harkita, mutta siinä on niinku kaksi asiaa nyt. Vetäkää siitä johtopäin. Tässä on Mr. Herra K. Hän tallensi sen mun radiohaastatteluun. Kyllä. Se on diippiä musaa muuten. Se on niin vitsi varpeen. Mä olin ihan kauan vielä. Eikö ollut? Hetkeä aikaa. Sitten se jatkoi, että nyt tuli vähän parempi. No, sä tiedot, että tuli väistä. Joo, ja jatku sama meininki. Se oli niin... Kuunteleeko oikeesti joku tollasta? Täällä on nyt cross-vloggingia nyt. No, nyt pistetään niinku astetta ampumaks tää. Monta kameraa tässä on. Nyt on sun tää ennätys ihan, kun me ennettiin tätä nyt. Kuinka monta kameraa meillä on nyt? Kuinka kameraa tässä on? 7, 8. Kuvatteko video? Pankaa videolle, niin sitten päästetään tähän. Moi! Hei, 10 kameraa tässä. Se ei käy. Ei voi, ei mulla. Se on mun kieltä. Yes. Se oli mun jäkku. Monta mennyt? Monta söit? Terve. Sulla on helvetin sun kieli. Missä ne julkikset nyt oli? En mä ihan ei eikö siellä oli jotakin oikeita julkiksia tuolla? Oikeita? Mikä? Tuksu? En mä tiedä. Onko se siellä? Oliks Tuksu tää? Me ei oo muita oikeita kuin Tuksu ja Nykänä Suomessa. Hei! Ei, toi on järkyttävä. Ota varoituksena. Älä käytä sitä makoa. Täällä on vielä vähän porukkaa, ei kovin paljon. Tästä tuli kyllä aika hämmentävä. Sori, että mä en jaksanut koko ajan kuvailla, mutta siellä oli aikamoista se nimmareiden jako. Eetu Show oli kyllä ehkä semmonen niinku... Kun sä oot mä kiva uhrata mun kielen. Siis mentaalisavukeen show. No se oli vielä hämmentävämpi ja soi kun tää hanhilauma.
kun ne lähti käymään tuolla. Olitte sitten siinä hanhilaamassa? Joo. No niin. Muistaaks nyt, että se kollaa mainosta? Miina. Meitsillä oli ehkä, mä pääsin ehkä helpoiten näistä. Mulla on kiirottaa sintoa. Ai niin, jes, eikö tää ollut aika nolo crossflogging. Nyt pitää mennä hakemaan Pyhikseltä terveisiä. Nyt haetaan Pyhikseltä terveisiä. Moi Pyhis. Päivää. Mitä sulle kuuluu? Ei mitään. Tähän on porukka lähtenyt jo. Niin, ja vähän rasittaa syömään. Joo, me lähdetään safkalle. Säkin tulet sinne vastaan. Kyllä. Onko sun tulossa videoa? Jaha. Ne kysyy sitä kuitenkin, nyt sä voit sen kertoa mun kanavalla. Kyllä jossain vaiheessa tulee, kun viime viikollakin piti kuvata. Joo. Hei, ottakaa niinku oikeesti, mä nyt sanoin tän niinku Annikan kanssa juteltiin ja nyt olen hunkin kanssa nyt ihan näin, että antakaa näille nuorille tupeille tilaa. Joo. Ei se ole mistään kotoisin, että nää kuluttaa itsensä loppuun. Siis sillä lailla, nekin haluaa vähän omaa rauhaa, omaa juttuja. Sun suosi on niinku varmaan yllätys. Niin. Se, antakaa tilaa. Ja, et saa mitenkään lopettaa, se on vähän niinku paussia. Joo, vähän on säätänyt. Niin. Että ei kannata olla niin mauttamattomia. Vai mitä? Joo, kyllä. Ne vanhat jaksot. Eikä se ole siitä jaksamisesta, mutta monesti tuntuu, että jengi vaan niinku odottaa, että tulee semmoista niinku timanttista koko ajan. Eikä mä sano, että se tuli. Eikö shampoo ollut lihattomalla tää? Nää menee Flock Thunderille. Oh, helppo. Yes. Nyt päästiin syömään, olis hyvää. Tää on helpompi kamera, Täällä ei siihenkin huomaa, että kun tekee salakaan. Mulla on kans meidän pieni jakso. Niin. Tää ottaa vähän laajemmin. Molemmilla kuvassa. Niin toi, kun sanot. Wow, mikä toi on siisti? Moi kaikki. Moi kaikki. Voi sanokaa, että teki jotain sinne. Lähti menee. Moi. Tää soikun olla tyttöjen kanssa. Katsotaan sitä muuta täällä. Oliko ruoka hyvää? Oliko sitä riittävästi? Joo. Tää niinku nipaplaa punatukkasena. Olen kyllä niin väsynyt. Oh. Katsotaan, ketä meitä muita täällä vielä on syömässä. Reportti. Haluan olla lähdäkään samanlaisen kanssa. Sanokaa jotain tänne. Jotain yhteiskuvaa. Nyt ei kyllä tule mitään hirveen hauskaa sketsiä, mä olisin halunnut näitä, mutta ei me jaksita nyt sellaista. Jos haluatte hyviä sketsejä, niin tuohan kääntytään tuon puoleen. Jos haluatte tosi huonoja sketsejä, niin tuon puoleen. Kylläpä lataus. Jotain kai, katsotaan onnistuuko. Onko se aina tuossa? Ei, no tää on osin joskus välillä. Moi. Moi. Ja moi. Ja mikäs salaseura täällä kokoontuu, kun ollaan niin vakavia? Mozzarella jähtää. Älä. Nyt oli just niin huono, monta tuntia oot syömättä. Ja me onko yhden proteiinipatukin ja sit bottom. Yeah. Hei hei. Yes. Ja siellä on vieläkin Pyhis. Oli tuo hyvää ruokaa. Ja se on järkyttävää, kun oli hirveen nälkä. Sit kyllä, vittu se maistuu hyvältä. Mikä kamera? Se oli jumalattista koronaa, se on noin 5 minuuttia syvää. Joku pätkä tästäkin piti ottaa. Keksinyt jotain yhteistä, että ihan jotain kivaa nyt. Joo, nyt olisi joku kivan paikka. Joo, tehdään sitä sun tätä. Tässä on jotain yhteistä juttua. Jotain. Toisaalta tää on niin ihanaa, kun tutustuu, että hei, heti aletaan natsittaa, että hei, sun piti tehdä se, hei. No niin. Huoneella. Täällä on jo törkeen väsynyt meininki. Jengillä on odottava juttu. Tää on taas tätä keikkojen alkamista. Mitä me vedetään? Ei voi tietää. Käydään katsomassa illan lava nyt kun vielä pystyy. Nää heittää mut pellolle täältä, mutta ei se mitään. Täällä on jo törkeen hyvä. Ainakin meininki vielä, ei nyt ihan niin katossa kello vastaan tehtään. Ensimmäisen DJ:n lämmittelee. Ja mä oon vielä kuin lumijukko, mutta ei voi sanoa tässä jälkeen. Se osaa tanssia, mä ei.
Katsotaan miten tää nyt tulee. Meillä on porukka vähän hajaantunut. Se on jossain siellä sun täällä, mutta ei oikein tiedä missä ne on. Katsotaan ketäs meillä on koolla. Kyllähän täällä tuttuja naamoja näkyy. Siellä on ihmeen. Katsellaan. Ohi. Ääni käheenä huudettiin siellä toiselle, me haluttiin jutella. Ja aion ei tiedä myydystä yhtään mitään. Kiitos. Kiitos kaikille, että olette jaksanut katsoa tänne asti, jos jaksoitte katsoa. Mä yritän saada tämän äänen takaisin, mutta en ole ainut, joka huusi äänensä pellolle. Miitti oli niin siisti, ihan oikeesti. Me tuossa juteltiin niin kaikkien vlogaajien kanssa, että näitä tulee olemaan. Se milloin tulee, älkää kysykö nyt. Älkää kysykö. Pitää lainata nyt mentaalisavuketta. Meillä oli niin kivaa siellä, tehtiin niin hienoja tuttavuuksia. Mä tutustuin herpailuaan ja kaikki oikeesti. Wow. Sen verran vielä tähän loppuun heitän, että Takki on tyhjä. Niin ihania ihmisiä tapasin. Kaikki niinku vlogaajat, kaikki en edes nähnyt. Aami, Jasmine, mä en nähnyt sua, mä oon pahoillani. Ja kaikki tilaajat ja kumppanit. Oikeesti, mä oon niin fiiliksissä. Tää oli niin hieno kokemus. Että vaikka mä sanoin, että älkää kysykö, odottakaa, näitä tulee järjestämään. Se millaisia niistä tulee. Välttämättä samanlaista ei enää tuu. Ne ketkä nyt siellä oli paikalla, ne ketkä eivät olleet paikalla, missasivat. Nauttikaa siitä, että tämmöisiä tulee. YouTube-yhteisö elää hyvin nykyään. Mä lopetan tämän pimeästä Espoosta. Moi.